Se on taitolaji. Katsotaan, jos mä avaat tän. Älä osu mua silmään oikein. En osu. Ketkä haluu? Champagnea. Hei. Me tarvittais vähän lisää kuplajuomaa. Käteen varmaan käy. Pilkku tulee ihan just. Come on, mulla on synttärit. Ja mä levitän sanaa, että on kaupungin paras baari. Okei. Suuttuuks Elias jostain? Joo, kai. Liittyykö se jotenkin hylsyyn? Aurora. Onko sun isä tulossa hakemaan sua? Mä haluaisin vaihtaa sen kanssa pari sanaa. Se venaa tuolla aulassa. Mitäs mun faijasta haluat? Mä oon Aurora huolissani susta. Sä oot addikti. Sulta on poistettu jo perna sen takia ja nyt sä meinasit pilata maksas. Tätä menoa sä kohta menetät henkesi. Kyllä mä osaan pitää huolta itsestäni. Mitä mun asiat edes sulle kuuluu? Ei kai sitten mitään. Lastensuojelusta ollaan vielä yhteydessä. Kai sä ilmoitat niille myös Aadosta. Pakkohan mun on. Ethän sä viimeksi ilmoittanut mustakaan. Niin. Ois ehkä kannattanut. Saatat joutua vielä kuseen sen takia. Missä mä oon? Sä oot sairaalassa? Ketä te ootte? Me ollaan sua hoitavia lääkäreitä. Kaikki on nyt ihan hyvin. Mites nyt? Pulssi 120, paineet 90/70. Noniin, kiitos. Hei. Menikö teillä tapaaminen isän kanssa hyvin? Ihan jes. Siihen leikkaushaamaan sattuu vielä. Tämä on kyllä ihan siistin näköinen. Ei mitään merkkejä tulehduksestakaan. Voitais nostaa oksikodoni 5-10 milligrammaa. Okei. Sulla on ihan varmasti väsy. Aika paljon sulateltavaa tässä. Mä kyllä haluaisin, että sä varaisit ajan täältä sairaalapsykologilta tai koulun psykologilta. Sitten kun pahin on ohi. Miksi? Me juteltiin sun isän kanssa ja hän kertoi, että sulla on ollut univaikeuksia koulustressin takia. Ja mä ymmärrän se hyvin, että on suorituspaineita. Teidän koulussa on aika kova vaatimustaso. Mun tyttäreni aloitti siellä kanssa. Mutta se, että sun isä joutuu antamaan sulle nukahtamislääkkeitä, niin ei se ole mikään ratkaisu. Eikä hän olisi omin päin saanut niitä sulle antaakaan. Niin mikä se sun tyttären nimi oli? Aada. Hän on 7-luokkalainen. Joo, tää ei tule enää toistua ja mä menen kyllä psykologille puhumaan. Hyvä. Hieno juttu. Okei, iskä. Minä tuon niistä, kun mä pääsen koulusta. 3 jälkeen. Hei, oliks teillä niitä ihania possoja? Just paistoin. 1. Niin, mut minun pitää nyt mennä, etten mä myöhästy. Mä oon tässä kiskalla vielä. Noniin, moikka. No niin. Teidän jokapäiväinen possonne. Yes, tästä näin. Tossa. Minun pitää nyt juosta. Nuorisolla koko ajan kiire. Ole hyvä. Hauskaa päivää. Yes, kiitti. Moi.